Moi, mä oon Camilla Alsved. Mä oon täällä eläinlääkäripäivillä näytteillä esittäjänä. Tulin kertomaan Back on Track-tuotteista, mitä käytän itse. Mulla on tämmönen geneettinen sidekudossairaus, mikä aiheuttaa aika paljon nivelsärkyjä. Mun polvet on molemmat tosi huonot. Ne pitäisi oikeastaan leikata. Ja sen takia käytänkin sitten joka päivä käytännössä polvitukia. Niitä Back on Trackin semmosia polvisuojuksia. Ratsastan ja silloin käytän, koska ratsastusasento on semmoinen, että polvi on polkussa. Sitä myös käytän hevosella paljon, silloin monenlaisia loimia ja satulahuopia ja riimuja ja vaikka mitä, että meidän perheessä käytetään Back on Trackia kyllä. Kerro vielä, millä osastolla sä täällä eläinlääkäripäivillä olet? Mä oon Brit eläinlääkäriruokien osastolla täällä, eli meillä on tämmöisiä terapeuttisia ruokia kissoille ja koirille sitten eläinlääkäriasemilta. Erilaisiin sairauksiin tarkoitettuja ruokia. Hyvä, kiitos paljon.